Fokus TV-haastattelussa Jussi Kujala, tällä hetkellä joukkuejohtajan tehtäviä teet, mutta kuitenkin pelaajan statuksella. Morjes. Morjesta, morjesta. Sulla on nyt pitkä kuntoutuminen edessä ja myös takana. Missä kohtaa mennään Jussi Kujalan kuntoutumisen suhteen? On 4 kuukautta leikkaamisesta ja alkuun oli kuntosalireeniä ja viimeiset 3 viikkoa on juossu ihan perusjuoksua. Pikkuhiljaa nostanut vähän vauhtia ja määriä ja viikon päästä testataan seuraavan kerran voima ja voimatasapaino ja sitten tehdään juoksutesti ja sen jälkeen jos läpäisee testi, niin pallot mukaan ja pikkuhiljaa lajikohtaista harjoittelua. Osaatko yhtään sanoa, nähdäänkö tällä kaudella kentillä? Joo, kyllä ehdottomasti nähdään, että syyskuu varmaan todennäköinen, että on kentällä, mutta elokuu on täysin mahdollinen. Ja onko tässä kuntoutumissa jeesannut yhtään se, että pelipoika on aikamoinen ammattilainen tällä saralla ja lähti tuonne MM-kisoihin pitämään huolta yhdessä maajoukkueesta? Joo, kyllä veli jonkun verran antanut neuvoja ja aikaisemmilta vuosilta kanssa saanut paljon hyviä neuvoja, mutta nyt jatkaa niin kiireinen, että ei ole hirveästi kuntoutumiseen suhteen oltu yhteydessä, mutta täällä on Kuopiossa kanssa Jari Puustinen, erinomainen fysio, että turha sitä nyt liikaa on ihmisiä ottaa tähän ruljanssiin mukaan, että mennään ihan Kuopion voimin hyvin ja veli tulee siinä taustalla sitten pienillä lisäneuvoilla. Minkälaista on ollut hoitaa joukkuejohtajan tehtäviä ja elää pelejä tuolla penkillä, kun tietää, ettei pääse itse kentälle vaikuttaa hienojen vapareiden muodossa lopputulokseen? Joo, no kyllähän joku rooli piti hommata, ei vaan. Toi Taipaleen Terolla niin oli tää joukkuejohtajan vastuu kanssa ja kun on Tepion kanssa toi kakkosvalmentaja ja ennen peliä tuossa on kaikennäköistä härdelliä kopissa ja Tepillä nyt iso vastuu kans erikoistilanne pelaamisesta, niin sitten meikäläinen vaan tulee rauhoittamaan tuohon taustalle vähän tota koppia ja hoitaa nämä kopin ulkopuoliset joutavat asiat. Tänään vastaas IFK Mariehamn. Minkälaisena joukkuejohtaja Kujala näkee ottelun? Joo, no varmasti molemmille joukkueille pisteet, mitä on kerätty, niin molemmille varmasti pettymys, että 11 ja 12 pistettä. Ja nyt on aika semmoinen tärkeä peli varmasti molemmille, että helposti jää tuohon keskikastiin pyörimään. Että MIFKillähän on hirveän vahva tuo hyökkäys Petteri Forsellin johdolla. Että jos Petteri saadaan kuriin, niin uskon, että siitä lähtee aika paljon niitä hyökkäämistä pois. Hyvä, joo. Siellä on Chibuke tänään avaamassa kärjessä. Minkälainen on sun, tai minkä se vaikutelma sä oot saanut tästä uudesta hyökkäjäpelaajasta, joka KuPSiin nyt on tullut ilmeisesti? Ei ole missään tiedotettu, että on tullut, mutta on tullut ilmeisesti. Joo, mutta ihan hyvä sisääntulo on ollut jätkälle. Että iso kaveri ja pystyy aiheuttamaan kyllä aikamoista hämminkiä tonne. Ja sit tietysti nyt kun on saanut pari viikkoa tähän alle, niin mä veikkaan, että tänään nähdään erinomainen Chibu. Loppu vielä, niin kerro meille ennakkoon, miten peli päättyy. Keli on loistava. Maaleja nähdään 2-1 KuPSille. Loistavaa. Kiitoksia Jussi, tsemppiä kuntoutumiseen. Joo, kiitos paljon.